Virkistää mukavasti. Ja päälle kuuma kyrpä. Kokeilisit sinäkin, Milu? Ja sitten paikallisesti. Kansantieteen museoon on tehty murto. Varkaan tai varkaiden saaliiksi jäi erittäin harvinainen fetis. Se ei kiinnosta ketään. No, mutta sieltähän tulee sintti. Täällähän on vaikka paska-fetissin. Kakkatissin. Sillä ei ole arvoa. Anteeksi, huora. Asuikohan herra Valttimas täällä? Vai kyllä. On niin valtavan paska. Ikävä tapaus. Olitteko te passa? Ei ole mies. Onko tuossa Baltasar? Juu, kyllähän oli valtava papu. Palomiehet kaasivat ja tapsivat tuulettuisi. Omituista. Kyllä oli. Ensin varastetaan taikakalu ja sitten kalveista ja kuolee. Nyt tiedän! Baltasar teki jollekin kopion taikakalusta ja hänet haluttiin murhata. Ei se kana voi olla! Kadonnut arvokas paska. Löytäjälle palkkio. Vietustin ilmoin 6 Labradorin katu 666. Tämä ehtii vielä illan lehteen. Hyvä! Mitä ihmettä? Lehdessähän on paska. En oikein pidä tästä Ramon Essistä. Se on murhaaja. Ja niin tullut. Myös tämä senior Tintti voi olla niesti. Terska. Minne voisi mennä hänen luokse hiukan paskaamaan. No joo, on paska ikkuna. Mitä nyt? Jaha. Hiljaa, tyhmä paskakassa. Usko minua, kyllä se puhuu. Imbesilli, mitä ihmettä sinä teet? Tuo lintu auttaa meitä löytämään harakka fetissin, etkä sinä tajua. Harakil. Iltaa, herrat! Sitä ollaan tortilla, vai? Joo, iltakävelyllä. Toisin kuin se hytin 17 matkustaja. Jaa, kuka hän on? No, miehen oikea nimi on Omeletti. Oh, Mies ei ole kakalla, koko matkalla. no mutta, sepä kummallista. Sehän on Omeletti espanjaksi. Pikapuoliin olemme San Theodorosin kamaralla. Samaralla. Joko kuulitte? Muistatteko sen, josta eilen teille puhuin? Mies katkasi. Niinkö? Joo. Kamala. Hyvä, että he jäivät kiinni. Nämä peräsäröijät ovat etsittyjä rikollisia. Miksi he surmasivat tortillan? Siitä en olisi ollenkaan niin varma, kapteeni. Tortilla